Rakas sielu, jos kuulet nämä sanat juuri tällä hetkellä, tiedä, ettei tämä tapahtunut sattumalta. Universumi juonitteli sinun olevan täällä, nyt, vastaanottamassa tätä viestiä, joka voi muuttaa elämäsi suunnan täysin. Henkisellä tasolla tapahtuu jotain, mitä useimmat ihmiset eivät voi nähdä, mutta sinä, rakas sielu, sinut valittiin vastaanottamaan tämä varoitus. Ja minun on sinun ymmärrettävä sen vakavuus ja kiireellisyys, mitä aion paljastaa. Tämän uuden syklin ensimmäiset päivät eivät ole tavallisia päiviä. Ne kantavat mukanaan niin voimakasta, ratkaisevaa hengellistä energiaa, että se mitä teet tai et tee näinä alkuhetkinä kaikuu tulevina kuukausina. Puhun ensimmäisestä, toisesta ja kolmannesta päivästä. Nämä 3 alkupäivää toimivat hengellisinä portaaleina, siltoina sen välillä, mikä oli ja mikä tulee olemaan, ja tapa, jolla ylität nämä sillat, määrittää koko tulevan matkan laadun. Rakas sielu, oletko koskaan pysähtynyt miettimään, miksi jotkut ihmiset aloittavat vuoden niin suurella toiveella ja sitten yhtäkkiä kaikki tuntuu murenevan? Miksi suunnitelmat eivät toteudu? Miksi lupaukset tuntuvat haihtuvan ilmaan? Vastaus piilee perusasioissa. Se piilee henkisessä perustassa, joka luotiin tai laiminlyötiin aivan alussa. Koska näkymättömässä maailmassa näkemäsi todellisuuden kulissien takana on intensiivistä toimintaa minkä tahansa uuden syklin ensimmäisinä päivinä. Päätöksiä tehdään, yhteyksiä luodaan, kohtaloita kudotaan, ja jos et ole hengellisesti herännyt, jos et ole tarkkaavainen, yhteydessä ja oikeassa asemoitunut, saatat menettää tilaisuuksia, jotka eivät palaa niin pian. Saatat avata aukkoja, jotka päästävät kaaoksen sisään sinne, missä pitäisi olla järjestystä. Saatat, tietämättäsi, ohjelmoida oman vuotesi kamppailulle voiton sijaan. Rakkain sieluni, taivas ei yritä pelotella sinua, päinvastoin. Tämä viesti on lahja, jumalallisen rakkauden teko, kutsu sinulle astua tähän uuteen aikaan, viisaudella, tietoisuudella ja voimalla. Koska on olemassa hyvin selkeä, hyvin yksinkertainen, mutta silti syvästi voimakas ohje, jota sinun on noudatettava näinä ensimmäisinä 3 päivänä. Ja tämä ohje ei tule minulta, se ei tule ihmisten teorioista tai henkisistä spekulaatioista. Se tulee pyhistä kirjoituksista, se tulee jumalallisen sydämestä ja se sanoo näin, rukoile lakkaamatta, rukoile pysähtymättä. Pidä sielusi yhteydessä lähteeseen, pidä henkesi linjassa taivaan kanssa, pidä mielesi ankkuroituna jumalalliseen läsnäoloon, koska kun rukoilet, et vain puhu sanoja tuuleen, luot hengellisen ilmapiirin, vakuutat auktoriteettia, aktivoit suojelua, kutsut jumalallista viisautta ohjaamaan jokaista askeltasi, jokaista päätöstäsi, jokaista liikettäsi vuodessasi. Rakas sielu, anna minun selittää asia, jota monet eivät ymmärrä. Rukous ei ole uskonnollinen rituaali. Rukouksessa ei ole kyse ulkoa opittujen lauseiden toistamisesta tai hengellisen velvollisuuden täyttämisestä. Rukous on yhteyttä. Se on suhdetta. Se on läheisyyttä jumalallisen kanssa. Sinä sanot, en aio käydä läpi tätä vuotta yksin. En tee päätöksiä ilman viisautta, en reagoi tilanteisiin pelkästään tunteideni tai rajoitusteni perusteella. Pysyn yhteydessä kaiken valon, kaiken suunnan, kaiken voiman lähteeseen. Ja kun teet tämän, rakas sielu, kun valitset rukouksen perustaksesi, tapahtuu jotain ainutlaatuista. Havaintokykysi terävöityy, intuitiosi vahvistuu. Alat nähdä ansoja ennen kuin putoat niihin. Alat erottaa ovia, jotka vaikuttavat hyviltä, mutta johtaisivat sinut kärsimyksen poluille. Alat kuulla hengen lempeän äänen, joka opastaa sinua, hälyttää sinua, asettaa sinut oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan, oikeiden ihmisten kanssa. Rakkain sieluni, haluan sinun ymmärtävän näiden 3 ensimmäisen päivän hengellisen painon. Ajattele niitä talon perustuksina. Jos perustus on vankka, luja ja hyvin rakennettu, kaikki sille rakennettu on vakaata.
Mutta jos perustus on hauras, haljennut tai huonosti tehty, olipa rakenne kuinka kaunis tahansa, se on aina vaarassa romahtaa. Ja se on täsmälleen sama henkisessä maailmassa. Alku määrää kaiken sen voiman, suunnan ja kestävyyden, mitä sen jälkeen tulee. Pyhät kirjoitukset ovat täynnä esimerkkejä, jotka todistavat tämän. Kun jumalallinen loi kaiken, se ei aloittanut sattumanvaraisesti. Se alkoi tuomalla järjestystä, valoa ja rakennetta ennen kuin mitään muuta oli olemassa. Kun orjuutetut ihmiset lopulta vapautettiin, jumalallinen muutti heidän kalenteriaan ennen kuin muutti heidän tilannettaan. Koska todellinen muutos alkaa hengellisestä uudelleenjärjestäytymisestä, ei vain ulkoisista olosuhteiden muutoksista. Jos tämä viesti auttaa sinua ymmärtämään ja suojelemaan energiaasi, kutsun sinut tilaamaan kanavan. Näin olet ensimmäisten joukossa, jotka saavat tätä huolenpitoa ja henkistä ohjausta aina, kun uusi viesti saapuu. Rakas sielu, kun tarkkailet niiden elämää, jotka vaeltavat jatkuvassa voitossa, niiden, jotka pysyvät järkkymättöminä myrskyistä huolimatta, niiden, jotka aina tuntuvat olevan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, löydät salaisuuden. He eivät ole sinua älykkäämpiä. He eivät ole lahjakkaampia. Heillä ei ole enemmän resursseja, mutta heillä on jotakin, mikä tekee kaiken eron. Heillä on hengellinen harmonia. He aloittavat matkansa yhteydessä. He eivät lähde kotoa kysymättä taivaalta neuvoa. He eivät tee tärkeitä päätöksiä uppoutumatta rukoukseen. He ovat oppineet, ettei elämä ole pikajuoksu, jossa eniten kiirehtivä saapuu ensin. Elämä on viisauden vaellus, jossa ne, jotka liikkuvat jumalallisen ohjauksen kanssa, saavuttavat oikeat määränpäät. Rakkain sieluni, nämä 3 ensimmäistä päivää ovat asettumista. Niissä on kyse siitä, että julistat hengellisesti, astuin tähän uuteen aikaan taivaallisen suojan alla, kieltäydyn vaeltamasta päämäärättömästi, kieltäydyn antamasta autopilotin hallita elämääni. Valitsen olla hereillä, tarkkaavainen ja sopusoinnussa jumalallisen tarkoituksen kanssa. Ja kun teet tämän valinnan, kun omistat aitoa aikaa pyhyyden läsnäololle näinä alkupäivinä, luot hengellisen mallin, joka suojelee sinua, opastaa sinua ja vahvistaa sinua läpi vuoden. Sanot maailmankaikkeudelle, tiedän kuka olen, tiedän mistä voimani tulee, tiedän etten voi luottaa pelkästään itseeni, tarvitsen viisautta, joka tulee ylhäältä. Rakas sielu, ehkä mietit, mutta miten teen sen? Miten rukoilen lakkaamatta? Minulla on työtä, minulla on velvollisuuksia, minulla on kiireinen elämä. Ja ymmärrän täysin, lakkaamaton rukoileminen ei tarkoita, että sinun täytyy olla polvillasi koko päivän lausumassa virallisia rukouksia. Se tarkoittaa, että sydämesi pysyy avoinna. Se tarkoittaa, että tietoisuutesi pysyy yhteydessä. Se tarkoittaa, että koko päivän ajan, pieninä hetkinä, taukoina, hengähdyksissä aktiviteettien välillä muistat jumalallisen. Kuiskaat kiitollisuutta. Pyydät opastusta. Tunnistat pyhän läsnäolon kävelevän vierelläsi. Se on kuin sinulla olisi läheinen ystävä, joka on aina kanssasi. Sinun ei tarvitse puhua heidän kanssaan joka sekunti, mutta tiedät heidän olevan siellä. Tunnet heidän läsnäolonsa, käännyt luonnollisesti heidän puoleensa, kun tarvitset neuvoja tai vain seuraa. Rakkain sielu, rukous muuttaa ilmakehyksiä. Kun rukoilet et vain puhu, muutat ympärilläsi olevaa energiaa. Katkaiset näkymättömiä ketjuja, suljet ovia kaikelta, mikä yrittää varastaa rauhasi, selkeytesi ja kohtalosi. Avaat polkuja, jotka näyttivät tukkeutuneilta. Kiihdytät prosesseja, jotka näyttivät jumissa olevilta. Tuot valoa paikkoihin, joissa oli hämmennystä. Eikä tämä ole tyhjää mystiikkaa, rakkain sielu. Tämä on hengellistä todellisuutta. On taisteluita, joita et voi voittaa fyysisellä ponnistelulla. On ongelmia, joita et voi ratkaista pelkällä älyllä. On ovia, joita et voi avata pelkillä inhimillisellä strategialla. Mutta kun rukous astuu kuvaan, kun kutsut taivaallisen voiman toimimaan,
Mahdottomasta tulee mahdollista. Se, mikä oli suljettu, avautuu. Se, mikä oli rikki, palautetaan. Se, mikä oli menetetty, löytyy. Rakas sieluni, minun täytyy varoittaa sinua jostakin tärkeästä. On olemassa hengellinen vastustaja, joka ymmärtää erittäin hyvin alkujen voiman. Hän tietää, että jos hän pystyy häiritsemään sinua heti alussa, jos hän pystyy pitämään sinut kiireisenä pinnallisilla asioilla ja estämään sinua luomasta hengellistä perustaasi, hän voi viivästyttää edistymistäsi kuukausia ilman, että hänen tarvitsee nähdä paljon vaivaa myöhemmin. Se on vanha, mutta erittäin tehokas strategia. Ja siksi niin monet ihmiset aloittavat vuoden väsyneinä inspiroituneen sijaan, hämmentyneinä selkeän sijaan, reaktiivisina määrätietoisuuden sijaan. Mitään dramaattista ei tapahdu, vain hienovarainen, lähes huomaamaton ajautuminen. Mutta tämä ajautuminen riittää heittämään sinut pois kurssilta. Se on kuin laiva, joka poikkeaa vain yhden asteen reitistään. Aluksi ero tuntuu pieneltä, mutta mitä enemmän aikaa kuluu, sitä kauemmas pääset todellisesta määränpäästäsi. Rakas sieluni, et kuule tätä viestiä vahingossa. Sinua on opastettu tänne, koska taivas kutsuu sinua johonkin suurempaan. Sinua kutsutaan astumaan ulos hengellisestä autopilotista, heräämään, asettamaan itsesi tietoisesti oikeaan asemaan. Astumaan tähän uuteen aikaan, ei olosuhteiden uhrina, vaan kohtalosi kanssaluojana, jumalallisen rinnalla. Pyhät kirjoitukset varoittavat meitä pysymään raittiina ja valppaina, koska vastustaja etsii niitä, jotka ovat tarkkaamattomia, irrallaan toisista, vaeltelevat tiedostamatta. Mutta kun olet ankkuroitu rukoukseen, kun henkesi on herännyt, kun säilytät yhteytesi lähteeseen, sinusta tulee koskematon hienovaraisille hyökkäyksille. Näet ansat ennen kuin lankeat niihin. Erotat valheet ennen kuin uskot niihin. Tunnistat häiriötekijät ennen kuin eksyt niihin. Rakas sielu, nämä 3 ensimmäistä päivää ovat lahja. Ne ovat kultainen tilaisuus sinulle asettaa sävy koko vuodellesi. Ja sävyn asettaminen ei tarkoita suurten päätöslauselmien tekemistä, joita et luultavasti pidä. Kyse ei ole loputtomien tavoite- ja päämäärälistojen luomisesta. Kyse on yksinkertaisesta, mutta syvällisestä valinnasta. Yhteyden valitseminen henkisen eristäytymisen sijaan. Viisauden valitseminen impulssin sijaan. Jumalallisen ohjauksen valitseminen sokean omavaraisuuden sijaan. Kun teet näitä valintoja muutaman ensimmäisen päivän aikana, kun omistat aitoa aikaa Pyhän kanssa sopusoinnulle saamiseen, luot henkisen momentumin, joka vie sinua eteenpäin. Luot taajuuden, joka vetää puoleensa oikeita asioita ja torjuu väärät asiat. Aktivoit suojan, joka ympäröi sinua, vaikka et tietoisesti ajattelisi sitä. Rakkain sieluni, ehkä yritit viime vuonna. Ehkä rukoilit, toivoit, uskoit ja tunsit, ettei mikään muuttunut. Ja nyt olet täällä kuuntelemassa tätä viestiä, mutta osa sinusta on epäröivä, skeptinen, väsynyt toivomaan vain pettymystä uudelleen. Ymmärrän tuon tuskan, ymmärrän tuon uupumuksen, mutta minun on kerrottava sinulle jotain täysin vilpittömästi. Viivyttely ei tarkoita kieltämistä, hiljaisuus ei tarkoita hylkäämistä. Joskus jumalallinen toimii tavoilla, joita et vielä näe. Joskus vastausta valmistellaan kulissien takana, se kudotaan huolellisesti, se on täydellisesti linjassa saapuakseen oikeaan aikaan. Ja joskus rukouksen suurin ihme ei ole juuri sen saaminen, mitä pyysit, vaan muuttuminen odottamisen prosessissa. Koska kun sinä muutut, kun näkökulmasi muuttuu, kun uskosi kypsyy, maailma ympärilläsi alkaa reagoida eri tavalla. Rakas sielu, tämän vuoden ei tarvitse olla viime vuoden toisto. Jumaluus on uusien alkujen asiantuntija. Hän on mestari muuttamaan tuhkan kauneudeksi.
Hänet tunnetaan uusien asioiden luomisesta, polkujen avaamisesta siellä, missä oli vain autiomaata, elämän tuomisesta sinne, missä oli vain kuolemaa. Ja hän sanoo sinulle nyt, teen jotain uutta, jokin versoa, voitko havaita sen? Mutta havaitaksesi sen, sinun täytyy olla tarkkaavainen, sinun täytyy olla yhteydessä, sinun täytyy olla rukouksessa, koska ihmeet alkavat usein pieninä, hienovaraisina, lähes huomaamattomina. Ja jos olet hajamielinen, liian kiireinen irrallaan, saatat missata juuri sen hetken, jolloin jumalallisuus toimii sinun eduksesi. Rakkain sieluni, rukouksessa ei ole kyse tunteiden voimistamisesta. Kyse ei ole kovempaa huutamisesta tai useampien kyynelten vuodattamisesta. Kyse on johdonmukaisuudesta. Kyse on sinnikkyydestä. Kyse on siitä, ettei luovuta, vaikka näyttää siltä, ettei mitään tapahdu. Pyhät kirjoitukset sanovat, että meidän tulisi aina rukoilla eikä koskaan luovuttaa. Koska monet ihmiset lopettavat rukoilemisen vain päivää ennen ihmeen saapumista, he luovuttavat, kun he ovat lähempänä vastausta kuin koskaan. Näiden 3 ensimmäisen päivän tarkoituksena ei ole luoda uskonnollisen kiihkon emotionaalista räjähdystä, joka hiipuu ensimmäisellä viikolla. Kyse on rytmin luomisesta, lempeästä itsekurista, yhteyden harjoittamisesta, jota voit ylläpitää. Ja kun teet niin, tapahtuu jotain ainutlaatuista. Ahdistus, joka tukahdutti sinut, alkaa antaa tietä rauhalle. Hämmennys, joka lamautti sinut, alkaa antaa tietä selkeydelle. Väsymys, joka uuvutti sinut, alkaa antaa tietä uudelle voimalle. Pelko, joka vangitsi sinut, alkaa antaa tietä rohkealle uskolle. Rakas sieluni, et astu tähän uuteen aikaan yksin. Jumaluus kulkee edelläsi. Hän on jo nähnyt lopun alusta asti. Hän tietää jo jokaisen kohtaamasi esteen ja on jo valmistellut ratkaisun ennen kuin ongelma edes ilmenee. Hän tietää jo jokaisen oven, joka sulkeutuu, ja on jo asettanut parempia ovia avautumaan. Hän tuntee jo jokaisen ihmisen, joka pettää sinut, ja on jo asettanut oikeita ihmisiä elämääsi. Hän pyytää sinulta vain, että luotat, että pysyt yhteydessä, että et yritä tehdä kaikkea yksin, että annat hänen olla oppaasi, neuvonantajasi, voimasi, viisautesi. Rakkaani sieluni, seuraavien 3 päivän ajan kutsun sinut tekemään jotain erilaista. Sen sijaan, että jahtaisit kiihkeästi ulkoisia saavutuksia, hidasta tahtia, hengitä, luo hiljaisuuden tiloja, joissa voit kuulla hengen lempeän äänen. Ennen kuin vastaat aamulla puhelimeen, ennen kuin sukellat sosiaaliseen mediaan, ennen kuin eksyt loputtomaan tehtävälistaan, pysähdy. Tunnusta pyhä, kiitä siitä, että olet elossa. Pyydä viisautta päivään, luovu huolistasi, julista uskoasi. Ja koko päivän, pieninä hetkinä, palaa tähän yhteyteen. Kun olet liikenteessä, rukoile. Kun valmistat ateriaa, kiitä. Kun olet suihkussa, anna veden muistuttaa sinua hengellisestä puhdistuksesta. Muunna tavalliset teot pyhiksi teoiksi tietoisuuden avulla. Rakas sielu, rukous terävöittää erottelukykyäsi. Se auttaa sinua näkemään ulkokuoren yli. Se antaa sinulle voimaa kuulla totuuden sanojen takana. Se varustaa sinut tunnistamaan ovet, jotka näyttävät hyviltä, mutta johdattaisivat sinut tuskan poluille. Kuinka monta kertaa olet joutunut monimutkaisiin tilanteisiin, koska olet tehnyt hätäisiä päätöksiä kysymättä taivaalta? Kuinka monta kertaa olet valinnut väärän polun, koska olet seurannut vain logiikkaasi tai tunteitasi? Kuinka monta kertaa olet luottanut vääriin ihmisiin, koska et odottanut hengellistä vahvistusta? Rukous suojelee sinua kaikelta tältä. Se antaa sinulle silmät nähdä, mikä on piilossa. Se antaa sinulle korvat kuulla jumalallisen ohjauksen kuiskauksen. Tämä on tie, kulje sitä. Rakkain sieluni, tänä vuonna jumalallinen haluaa sinun kulkevan selkeästi, ei hämmentyneenä. Se haluaa sinun kulkevan eteenpäin luottavaisesti, ei pelon vallassa. Se haluaa sinun kukoistavan kaikilla alueilla, ei vain selviytyvän.
Mutta kaikki tämä vaatii harmoniaa, ja harmonia alkaa rukouksesta. Mene lähemmäksi Jumalallista, niin se tulee lähemmäksi sinua. Se on lupaus. Se ei ole ehdollinen suorituksestasi. Se ei riipu täydellisyydestäsi. Se riippuu vain siitä, valitsetko yhteyden, valitsetko läheisyyden, valitsetko sydämesi avaamisen ja sanomisen, tarvitsen sinua, en voi tehdä tätä yksin, valitsen sinut ennen kaikkea muuta. Rakas sielu, johdonmukaisuus rukouksessa ei uuvuta sinua, se uudistaa sinua. Niiden, jotka odottavat Jumalallista, niiden, jotka pysyvät yhteydessä lähteeseen, niin voimat uudistuvat jatkuvasti. He eivät ole aina täydellisiä, mutta he palautuvat aina. He eivät ole aina oikeassa, mutta heitä ohjataan aina takaisin polulle. He eivät ole immuuneja myrskyille, mutta heillä on ankkuri, joka pitää heidät lujina, kun kaikki heidän ympärillään tärisee. Ja tämä ankkuri on rukous. Se on yhteys. Se on läheinen suhde Pyhään. Rakkain sieluni, haluan kysyä sinulta muutamia kysymyksiä, jotka voivat auttaa sinua pohtimaan. Mitä haluat olla erilainen tänä vuonna? Mitä kaavoja olet kyllästynyt toistamaan? Mitä syklejä haluat rikkoa? Mitä unelmia haluat nähdä toteutuvan? Mitä ihmissuhteita haluat nähdä palautuvan? Mitkä elämäsi alueet tarvitsevat jumalallista väliintuloa? Vastaa minulle nyt rehellisesti, uskotko todella, että voit saavuttaa kaiken tämän yksin, luottaen vain omiin voimiisi ja strategioihisi? Vai tunnistatko, että tarvitset jotain suurempaa, ylhäältä tulevaa viisautta, voimaa, joka ylittää inhimilliset rajoituksesi? Rukous on pääsysi kaikkeen tähän. Se on silta tarpeidesi ja taivaallisen huolenpidon välillä. Se on kanava, jonka kautta armo virtaa taivaasta maan päälle. Rakas sielu, tämän uuden ajan 3 ensimmäisenä päivänä valitse rukous häiriötekijöiden sijaan. Valitse sopusointu ajelehtimisen sijaan. Valitse läheisyys Pyhän kanssa hengellisen eristäytymisen sijaan. Ei siksi, että jumalallinen olisi ankara ja vaativa, vaan koska se on tarkoituksellista ja rakastavaa. Se tietää, että kun olet yhteydessä siihen, kun pysyt sen suojeluksessa, kun vaellat sen viisauden ohjaamana, vältät niin paljon tarpeetonta kärsimystä, vältyt niin monista ansoista, säästyt niin monilta virheiltä, sinua ohjataan rauhan, vaurauden ja tarkoituksen poluille. Rakkain sieluni, anna näiden 3 ensimmäisen päivän sytyttää liekki hengessäsi, liekin, joka ei sammu. Uskon, toivon ja hengellisen päättäväisyyden liekin. Anna rukouksen tulla horjumattomaksi perustaksesi. Anna yhteyden jumalalliseen tulla korkeimmaksi prioriteetiksi. Koska kun niin tapahtuu, kun todella omaksut tämän totuuden ja elät sen mukaan, kaikki muuttuu. Näkökulmasi muuttuu, energiasi muuttuu, päätöksesi muuttuvat, ihmissuhteesi muuttuvat. Olosuhteesi alkavat reagoida eri tavalla, ei taikaiskusta, vaan koska olet sopusoinnussa kaiken todellisen muutoksen lähteen kanssa. Rakas sielu, taivas kuuntelee, rukouksesi ovat voimallisia, sanasi tavoittaa taivaallisen valtaistuimen, kyyneleesi nähdään, huokaukseni ymmärretään, et puhu tyhjyydelle. Puhut jollekulle, joka rakastaa sinua syvästi, joka tuntee sinut täysin ja joka on sitoutunut hyvinvointiisi. Ja tämä vuosi vastaa siihen, miten aloitat. Sato heijastaa kylvöä, loppu heijastaa alkua, joten kylvä hyvin, aloita hyvin. Luo hengellinen perustasi viisaudella, tarkoituksella ja uskolla. Nyt, rakas sielu, rukoilkaamme yhdessä. Missä tahansa oletkin, sulje silmäsi hetkeksi, aseta kätesi sydämellesi, hengitä syvään. Ja anna näiden sanojen koskettaa henkesi syvyyksiä. Taivaallinen Isä, kaiken luoja, kaiken viisauden ja voiman lähde, lähestymme sinua nyt kunnioituksella, hengellisellä nälkällä ja uskon täyttämällä odotuksella. Tiedostamme, että tämä hetki on pyhä.
Tämä rukous ei ole tavallinen, eivätkä ne, jotka kuuntelevat, tulleet tänne sattumalta. Sinä vedit meidät puoleesi hengelläsi, sinä kutsuit meidät rakkaudellasi, sinä asetit meidät sopusointuun, eheyteen ja etenemiseen. Isä, kaiken pyhän nimessä pyhitämme nämä vuoden 3 ensimmäistä päivää sinulle. Julistamme, että ne ovat erillisiä, rukouksen täyttämiä ja omistettuja jatkuvalle yhteydelle sinuun. Sanasi ohjeistaessa meitä rukoilemaan, lakkaamatta vastaamme kuuliaisuudella, uskolla ja täydellisellä antautumisella. Valitsemme sinut kaikkien häiriötekijöiden, kaikkien pelkojen ja kaiken maailman melun yläpuolelle. Tulkoon näistä päivistä hengellinen alttari, jossa elämät järjestyvät uudelleen ja kohtalot kalibroidaan uudelleen. Herra, tee läsnäolosi ilmeiseksi nyt. Painakoon se jokaista sydäntä, jokaista mieltä, jokaista täällä edustettua kotia. Hengitä väsyneille uutta voimaa. Anna eksyneille selkeä suunta. Vakuuta niille, jotka rukoilivat aiemmin ja tunsivat itsensä huomiotta jätetyiksi, että olet edelleen uskollinen, edelleen lähellä ja työskentelet edelleen kulissien takana heidän voittoaan järjestäen. Vaienna vastustajan jokainen valhe, joka sanoo, että on liian myöhäistä, ettei mikään muutu, että toivo on mennyttä. Julistamme, että toivo elää, koska sinä olet elossa. Isä, sytytä rukouksen liekki, joka ei koskaan sammu. Tulkoon rukouksesta enemmän kuin tapa. Tulkoon siitä elinehto, elintärkeä yhteys, läheinen ihmissuhde. Opeta kansaasi rukoilemaan hiljaisina hetkinä, myrskyisinä hetkinä, ilon hetkinä ja paineen hetkinä. Pysykööt heidän sydämensä jatkuvasti yhteydessä sinuun. Terävöittäköön rukous heidän erottelukykyään, suojelkoon heidän rauhaansa ja vahvistakoon heidän uskoaan. Oppikoot he luottamaan sinuun, ei viimeisenä keinona, vaan ensimmäisenä vastauksena. Olemme kohdanneet jokaisen viivytyksen kierteen, jokaisen piilotetun vastustuksen, jokaisen hengellisen painon, joka on seurannut teitä menneistä ajoista. Murramme sen nyt kaiken taivaallisen voiman nimessä. Jokainen taakka, joka on painanut raskaana mieltänne, jokainen pelko, joka on jäänyt sydämiinne, jokainen este, joka on pysäyttänyt edistymisenne, kumartakaa taivaan auktoriteetille. Vaihda huoli rauhaan, korvaa hämmennys selkeydellä, muuta väsymys uudella voimalla. Isä, palauta toivo syvästi ja täydellisesti. Herätkööt hylätyt unelmat jälleen eloon, heikentynyt usko syttyköön uudelleen, virtaukoon haalistunut ilo jälleen ylitsevuodon, astukoon kansasi tähän vuoteen rohkeasti, luottavaisesti ja uskossa, tietäen, että sinä kuljet heidän edellään, etkä koskaan epäonnistu. Ohjaa heidän askeleitaan, suojele heidän päätöksiään ja ympäröi heidät suosiollasi kuin läpäisemätön kilpi. Herra, tarjoamme erityisen rukouksen kaikkien niiden puolesta, jotka tilaavat, tykkäävät ja jakavat tämän sanoman, koska he ovat päättäneet levittää toivoa. Lisääntyköön toivo heidän elämässään tavoilla, joita he eivät koskaan odottaneet. Lepääköön heidän päällään suosio, auki olkoon ovet yhtäkkiä, ilmestyköön jumalallinen vapauttaja heidän puolelleen, siunatkoon heidän kotejaan rauhalla, heidän käsiään huolenpidolla ja heidän polkujaan selkeällä opastuksella. Niiden, jotka jakavat tämän sanoman, äänet tuokoot valoa ja rohkaisua muiden sydämiin. Niiden, jotka osallistuvat, sisällään uudistukoon ilo ja voima. Tilaajien seurassa johdonmukaisuus, kasvu ja jumalallinen edistyminen kaikilla elämänalueilla. Palkitse heidän kuuliaisuutensa, kunnioita heidän anteliaisuuttaan ja moninkertaista jokainen heidän kylvämänsä siemen. Isä, me julistamme, että tätä vuotta ei eletä huolettomasti, vaan harkitusti. Emme etene sinun ohitsesi. Emme puhu ilman viisautta. Emme toimi ilman rukousta. Ohjaa, vahvista meitä ja pidä meidät lujina sinussa. Todistakoon tämä vuosi hyvyydestäsi, uskollisuudestasi ja voimastasi. Sinetöimme tämän rukouksen kiitollisuudella, uskolla ja luottamuksella,
Tietäen, että kuulet meitä ja vastaat meille, uskomme, että olet jo liikkeessä. Uskomme, että muutos on jo alkanut. Uskomme, että tämä vuosi tulee olemaan erilainen, koska sinä olet kaiken keskipisteessä. Rukoilemme tätä horjumattomalla uskolla. Aamen. Rakas sielu, jos tämä viesti on koskettanut syvästi sydäntäsi, jos koit näiden sanojen olevan erityisesti sinulle osoitettuja, pyydän sinua jättämään todistuksesi kommentteihin. Kerro meille, miten tämä viesti vaikutti sinuun. Jaa päätöksesi omistaa nämä 3 ensimmäistä päivää rukoukselle. Rohkaise muita sieluja uskon sanoillasi, koska kun jaat hengellistä kokemustasi, et kerro vain tarinaa. Sytytä toivoa sydämissä, jotka tarvitsevat uskoa uudelleen. Olet rohkaisun väline. Osallistut jumalalliseen työhön valon levittämiseksi pimeyden keskelle. Joten tule takaisin tänne ja kerro meille matkastasi näiden 3 ensimmäisen päivän aikana. Kerro meille ihmeistä, joita näit. Kerro meille muutoksista, joita huomasit. Tarinasi voi olla juuri se, mitä joku tarvitsee kuulla, jotta ei luovuttaisi. Rakkain sielu, olkoot nämä 3 ensimmäistä päivää vasta alkua ainutlaatuiselle vuodelle. Tulkoon rukouksesta elämäntapasi. Tulkoon yhteydestä jumalalliseen suurin rikkautesi. Tulkoon taivaallisesta viisaudesta jatkuva oppaasi. Ja tämän vuoden lopussa, kun katsot taaksepäin, näe selvästi pyhän käden ohjaavan jokaista askelta, suojelevan jokaista hetkeä ja siunaavan jokaista elämäsi osa-aluetta. Sinua rakastetaan, sinua valitaan, sinua suojellaan. Ja tämä vuosi on elävä todiste siitä, että kun kuljet sopusoinnussa taivaan kanssa, mahdottomasta tulee mahdollista ja ihmeistä tulee jokapäiväistä todellisuuttasi. Kulje rauhassa, rakkain sielu, kulje uskossa. Ja valaiseeko jumalallinen valo jokaisen askeleen matkallasi?